että sulla on semmoinen luotto siihen, että kyllä tämä tästä. Elämä jatkuu, vaikka onkin välillä niin kuin haasteita. Miten vanhempi voi viestittää nuorelle toivon näkökulmaa? Mitä mieltä ovat asiasta nuorten vanhemmat Rebekka ja Janina? Janina ja Rebekka, miten luoda nuorille uskallusta unelmoida? No varmaan kertomalla tavallaan omista unelmistaan avoimesti heille, että rohkaisemalla heitä unelmoimaan, muistuttaa siinä unelmoinnissa, että askel kerrallaan tai valtamerikin niin kuin rakentuu pisaroista. Että sen unelman ei tarvitse olla heti valmis, vaan sitä kohti voidaan niin kuin pienillä askelilla mennä. Mm. Ja sitten semmoinen tärkeä asia myös siinä on, että pyrkisi niin kuin auttamaan ja rohkaisemaan sitä nuorta luottamaan itseensä. Että hei, ne asiat, mitkä sä valitset sun elämässä, ne asiat, mitkä sä teet sun elämässä, niin ne on just hyviä sulle. Mm. Ja kun sä vaan luotat itseesi ja luotat siihen, että ihan varmasti niin kuin asiat kyllä menee hyvin päin, niin silloin mun mielestä sä myös autat ehkä siihen, että se uskaltaa niin kuin sitten kans ehkä unelmoida. Mitä vinkkejä sulla on vanhemmille, jotka on samassa tilanteessa? Tärkeä asiahan on tietenkin se läsnä oleminen, että sä oot niin kuin, luot niitä tilanteita siellä kotona niin, että se lapsi tai nuori tuntee, että oot olemassa häntä varten siellä. Annan sulle aikaa. Otan tosissani niin kuin ne asiat, mitkä sä haluat mulle kertoa. Jos puhutaan siitä kuuluisesta hopeareunuksesta, niin mitä hyvää voi vaikeuksista seurata? Henkilön resilienssi kasvaa, eli hän pystyy ottaa enemmän myös semmoisia, tai sanotaan, että pienemmät murheet ei ole, nouse enää niin isoiksi, kun niin kuin saa jotakin myös semmoista epämielusaa siinä elämässä vastaan. Ja meidän kaikkien elämässähän on tilanne semmoinen, että ei ole kenenkään elämää, jossa olisi pelkkää tasasta tai pelkkää nousukiitoa, vaan niissä on aina niitä laskuja ja nousuja. Harvoin on niin, että joka elämän osa-alueella niin kuin tapahtuu jotain ikävää, niin silloin tavallaan ne toiset osa-alueet kantaa silloin, kun siellä yhdessä elämän alueessa on joku ikävä juttu. Jotenkin auttaa myös sitä nuorta just se, että kun sä autat niin kuin ylitse niiden vaikeiden tilanteiden, niin silloinhan se nuori jossain vaiheessa alkaa oivaltamaan, että hei, mä pystyn tähän itse. Mä pystyn vaikuttaa itse siihen, mitä mä teen, mitä mä sanon, mitä mä en tee, minkälaisia niin kuin valintoja mä teen. Ja sehän myös auttaa sitten ehkä eteenpäin myös sitten niin kuin niissä vaikeissa tilanteissa. Että sulla on semmoinen luotto siihen, että kyllä tämä tästä. Elämä jatkuu, vaikka onkin välillä niin kuin haasteita. Ihan perusasioiden hoitaminen nuorelle on yhtä tärkeitä kuin mikään muu, niin kuin vaikka psykologinen apu. Senhän vanhempi voi tehdä. Hän voi pitää huolta siitä, että on ruokaa, että on puhtaita vaatteita, että on niin kuin läsnä siellä sille nuorelle. Et se on mun mielestä yksi niin kuin tärkeimmistä tehtävistä semmoisissa tilanteissa sitten. Niin mun mielestä just se, että saadaan luotua semmoinen ilmapiiri, että toivoa on, niin mun mielestä tosi tärkeää myös muistuttaa sille nuorelle, että älä yritä niin kuin kuitenkaan sun oman niin kuin sen laatikon ulkopuolelle liikaa, vaan sä oot just hyvä semmosena kuin sä oot. Pysy sillä matkalla, sillä tiellä ja älä vertaile itseäsi niin kuin muihin. Nuoren on, kun ei se itsetunto ole vielä niin kehittynyt ja on vielä vähän epävarma ja arka, niin on tosi vaikea olla näkemättä, että pitääkö minunkin tehdä näin, kun kaikki muut tekevät. Niin siinä niin kuin vanhempana rohkaista, että sä oot just oikealla tiellä, jos toi sinusta juuri tuntuu, näin, että toi on niin kuin oikea. Niin. Kyllä luoda niin kuin se usko siihen lapseen ihan
ihan niin kuin sanomalla vaikka myös joka päivä, että rakastan sinua ja sä oot just hyvä niin kuin sä oot. Että sun ei tarvii olla mitään enemmän eikä mitään vähemmän. Mitä tehdä, kun nuoren usko unelmiin tai tulevaisuuteen on täysin hiipunut? Se on vanhemmallekin monasti sellainen tilanne, että voi tulla pelkoja, että mitä mun lapselle oikein on tapahtumassa. Et mä ehkä itse lähtisin kyllä niin kuin aika nopeastikin ammattiavun pariin. Ja joskus voi olla ihan niin kuin helpompi nuorelle kanssa keskustella jollekulle ulkopuoliselle. Kyllä. Et ei se äiti ja isä, niin kuin ei ne kaikkeen voi. Sovi. Niin. Ja olettaisin, että melkein kaikkialla Suomessa on kuitenkin niin kuin, oppilaitoksissa niin oppilashuolto ja sitten toi opiskeluterveydenhuolto tai terkkarit, niin sehän on semmoinen ensikontakti, mihin saa helposti apua tarvittaessa semmoisissa tilanteissa. Ehkä niin kuin tavallaan vanhempana sit rohkaista myös siihen, niin kuin, että hei, nyt katsotaanko vaikka yhdessä sille aika sille, että jos ei niin kuin lapsi jaksa jostain syystä vaikka yksin lähteä hakemaan sitä apua. Ja yleensäkin niin kuin missä tahansa tilanteissa elämässä niin kuin nuorelle, että jos sulla on joku sellainen tilanne, että sä et tiedä mitä tehdä, pyydä apua. Kiitos Rebekka, kiitos Janina. Tässä voidaan muistaa vaan, että toivon ylläpitäminen on tosi tärkeää meille mielenterveydelle, niin muistetaan aina vanhempana ja aikuisena se.